Jussi Halla-aho, perussuomalaisten presidenttiehdokas. Ja tämä on alkanut aina sillä tavalla, että edellinen tentaattori on esittänyt, tai siis tentattava on esittänyt kysymyksen seuraavalle. Jallis Harkimo pyysi kysymään sinulta, että pidetäänkö raja kiinni, nyt kun itärajasta puhe on ensi viikollakin, kun 14. päivä tämä määräaika tulee umpeen, itäraja. No sanotaan, että näissä olosuhteissa ei oikein ole edellytyksiä sen avaamiselle, tai jos se avataan, niin todennäköisesti toistuu se sama, joka nähtiin, kun viimeksi yritettiin sitä avata. Toki jos asiaa voisi lähestyä pelkästään terveen järjen kautta, niin eihän Suomen tarvitsisi sulkea rajaa lailliselta liikenteeltä. Suomen pitäisi ainoastaan lopettaa turvapaikkahakemusten vastaanottaminen, koska sehän tässä on ongelma, että Venäjä työntää kolmansien maiden kansalaisia rajalle hakemaan turvapaikkaa. Mutta meidän tämänhetkinen tulkintamme kansainvälisistä sopimuksista ja omasta lainsäädännöstämme on sellainen, että jotta voimme keskeyttää turvapaikkahakemusten vastaanottamisen, meidän on suljettava koko raja. Ja kun nämä ovat nyt olosuhteet, niin lyhyt vastaus kysymykseen, kyllä raja on varmaan pidettävä kiinni. Ei edes hetkeksi auki lainsäädännöllisistä syistä. No olettaisin, että päätös rajan uudelleen sulkemisesta on mahdollista valmistella etukäteen niin, että rajaa ei tarvitse siinä välissä avata, mutta sisäministeriö lähinnä on nyt varmaan oikeampi taho vastaamaan tähän tekniseen kysymykseen kuin minä. Jäämme seuraamaan ja ensi viikolla tähän aikaan tiedetään jo, miten meni tämä kehitys. Mutta mennään nyt eteenpäin ja vähän tällaisessa valimessuhengessä. Niin Jussi Halla-aho, kysymys kuuluu seuraavasti. Haluatko oikeasti presidentiksi ja jos kävisi niin, että valittaisiin, niin olisitko tyytyväinen ja sanoisit itsellesi ikään kuin Paavo Väyrysmäisesti, että tässä se on, olen saanut sen, mitä olen koko elämäni tavoitellut? Minulle tuli voimakas déjà vu, koska vuonna 2017, kun perussuomalaiset valmistautuivat Jyväskylän puoluekokoukseen, olin tässä samassa talossa sinun haastateltavana ja sinä kysyit, että haluanko oikeasti perussuomalaisten puheenjohtajaksi. Kyllä siitä on lähdettävä, että jos on ehdolla vaaleissa, niin silloin haluaa tulla myös valituksi. Olet ristiriitainen ehdokas ja teitä on kritikoitu ja kritisoitu milloin mistäkin uran varrella. Mutta nämä vaalit on ollut nyt siinä mielenkiintoinen, että nyt Jussi Halla-aho saa myös kehuja. Varsinkin Ukrainan parlamentissa marraskuussa ukrainaksi pidetty puhe tässä Holodomor nälänhädän muistopäivänä herätti hirvittävästi kiitoksia. Ja tässä kun oli Ilta-Sanomien edellinen tentti tässä, niin Stubbia myöten kaikki kiittelivät. Miltä tämmöiset niin kuin julkiset kiitokset tuntuvat? Tuntuuko ne hyvältä? Siis tuleeko niistä semmoinen vähän, että mikäpä tässä? No on epäilemättä mukavampaa tulla kehutuksi kuin haukutuksi, mutta kyllä ihan vilpittömästi voin sanoa, että en ajatellut tätä asiaa omana performanssinani, vaan halusin viedä sinne terveiset. Tiedän, että siellä ukrainalaisille on tärkeää se, että he tuntevat, että heitä ei ole unohdettu eikä heitä ole hylätty. Ja mielestäni kaikki symbolisetkin tuen ilmaisut, joita me voimme sinne toimittaa ja lähettää ja välittää, ovat tärkeitä ja tervetulleita. En ajatellut sitä, että saanko tästä nyt sitten Suomessa kehuja. Joo, mutta minä en tarkoittanut pelkästään tätä tietenkään tätä Holodomor-kehuja, vaan niin kuin yleisestikin tässä talven ja syksyn mittaan, niin se kritiikki on vähentynyt ja siis ihan jopa mediakin saattaa kiitellä, niin tätä mä mietin, että miltä se tuntuu kaiken lyömisen jälkeen. No, minulla on vähän toisenlainen käsitys todellisuudesta kuin sinulla. Kyllä monilla on myös hyvin paha mieli siitä, että olen ehdokkaana ja kaikkia ei voi tietenkään miellyttää. Pyrin tekemään parhaani ja yritän olla liikaa välittämättä siitä mitä muut siitä ajattelevat. No, tämä oli tämmöinen aasinsilta, eli että tulee olla tämmöinen positiivinen sävy, että teitä kehutaan, mutta itse olet tosi muita moittinut naiviudesta esimerkiksi maahanmuutossa ja varsinkin tässä suhtautumisessa Venäjään. Ja tämä Venäjä-kysymys
oletko muita viisaampi tässä asiassa vai johtuuko tämä muiden, että on varaa syyttää muita naivismista pelkästään siitä seikasta, että et ole vaikuttanut siinä aikana, että olisit joutunut Venäjän saati Neuvostoliiton pauloihin, et ole ollut niissä asemissa, jossa jouduttiin Venäjä-yhteistyötä tekemään ylipäätään, ydinvoimalaa, rajayhteistyötä, mitä vain? No kyllä minun huoleni liittyen Venäjän sisäiseen kehitykseen ja sen ulkopolitiikan vihamielisemmäksi muuttumiseen on ollut aika selkeä viimeisten 20 vuoden ajan, ja olen tästä asiasta myös säännöllisen epäsäännöllisesti kirjoittanut ja puhunut julkisuuteen. En kyllä sanoisi, että olen tässä pelkästään jälkiviisastelematta. Mutta jos olisit joutunut ministerinä esimerkiksi pyörimään jonnekin Hanhikiven, Fortumin ja muina aikoina, niin olisiko kantti kestänyt siellä hallituksessa? Siis ulkopuolelta on aina helpompi kritikoida. No siitä voi tietysti olla montaa mieltä. Eihän ydinvoimayhteistyö ei ole samalla tavalla akuutti turvallisuuspoliittinen riski kuin maakaasun tai kivihiilen tai öljyn ostaminen Venäjältä, koska vaikka ydinvoimala olisi venäläisten rakentama tai venäläisten toimittama, niin se ei ole kuitenkaan millään tavalla venäläisten kontrollissa. Ja ydinpolttoainetta saa hankittua myös muualta kuin Venäjältä. Mutta noin yleisesti ottaen, miten olisin toiminut, jos olisin ollut jossain toisessa tilanteessa? Minun mielestäni aika monet suomalaiset poliitikot ovat suhtautuneet vaarallisen sinisilmäisesti ja hyväuskoisesti myös sellaisissa kysymyksissä, jossa ei olisi ollut mitään esimerkiksi taloudellista välttämättömyyttä suhtautua sillä tavalla. Viittaan vaikkapa kaksoiskansalaisuuden mahdollistamiseen venäläisille tai kaksoiskansalaisten vapaaseen pääsyyn turvallisuuden kannalta kriittisiin virkoihin, venäläisten maakauppojen ja kiinteistökauppojen sallimiseen, jalkaväkimiinat kieltävään sopimukseen liittymiseen ja näin edelleen. Kyllä siinä on joitakin virheitä ja virhearvioita voidaan puolustella sillä, että esimerkiksi liike-elämän tai talouden paine on ollut niin kova, mutta näissä kysymyksissä sellaista ei ole ollut. Selvä. STT:n haastattelussa vuodenvaihteessa totesitte, että teistä kansakunta saisi oman arvionne mukaan vähemmän hyväuskoisen ja sinisilmäisen presidentin kuin sellaisessa tapauksessa, että joku hänen kilpakumppaneistaan tulisi valituksi. Ketä kilpakumppania et missään nimessä halua nähdä presidentti? En minä vastaa tuohon kysymykseen. Kysymys on hyvä, kysymys voi olla ihan hyvä, mutta en silti vastaa siihen. Enkä usko, että kukaan kilpakumppaneistanikaan vastaisi tuohon kysymykseen. Ymmärrän, että median kannalta olisi mukavampaa, jos ehdokkaat olisivat toistensa kurkussa ja haastaisivat toisiaan ärhäkämmin, mutta luulen, että kaikki ehdokkaat ovat pitäneet varsin miellyttävänä ja vaalien arvokkuutta palvelevana sitä, että näitä on voitu käydä suhteellisen hyvässä hengessä. Ja suurista ja tärkeistä ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksistä onneksi vallitsee varsin laaja yhteinen näkemys. Apropos, kuitenkin tässä samaisessa STT-haastattelussa käytte Pekka Haaviston kimppuun, mitä olette tehnyt jo aikaisemminkin, hänen 2019 viisumilinja suhteessa Venäjään ja monet muut Venäjään liittyvät kysymykset. Suora sitaatti tuosta STT-haastattelusta, joka koskee Haavistona. Mielestäni tällainen henkilö ei ole Suomen asialla, vaan hän on jollakin muulla asialla. Miten tuo sopii tuohon, mitä äsken lausuitte? Niin. No minä kritisoin tässä aika yksilöidysti sitä hänen tekemisiään. Ja niitä toki sopii analysoida ja pohtia, että Pekka Haavisto toimi mielestäni väärin pyrkiessään lain rajoja venyttämällä muiluttamaan Suomeen ISIS-järjestön toimintaan osallistuneita henkilöitä Al-Holin leiriltä tai suhmuroidessaan venäläisille lievempää viisumikäytäntöä kuin mitä jopa Euroopan unioni meiltä edellytti. Ja kyllä silloin minun mielestäni on ihan perusteltua kysyä, että mikä motiivi hänellä on ollut toimia näin. Mitä itse vastaisit? En ryhdy sillä spekuloimaan.
No, mennään eteenpäin. Tätä on tietenkin puitu että teitte puhemiehenä rikosilmoituksen kahta teitä fasistiksi luonnehtineesta henkilöstä, sosiaalisen median vaikutteesta, koomikko Ikka Kivestä ja vihreiden paikallispolitiikosta Aino Tuomisesta. Ja kyse oli nimityksestä fasistiksi. Ja tätä on käyty jo monessakin tentissä läpi, mutta en malta olla käymättä sitä täällä läpi, koska taustalla vaikuttaa Ilta-Sanomien politiikan toimittaja Mika Lehdon juttu 31. tammikuuta 2020, eli 4 vuotta sitten, jossa te toteatte siinä, perussuomalaiset julkaisi silloin media- ja kulttuuripoliittisen ohjelmansa, ja tämä sitaatti on jälleen suora. Minä elän sen kanssa, että minua kutsutaan natsiksi, rasistiksi ja fasistiksi. En minä niistä ole tekemässä rikosilmoituksia, vaikka ne ovat täysin asiattomia luonnehdintoja, sanoitte tuolla. Mikä muuttui? No en minä lähde käräjöimään tätä asiaa julkisuudessa. Toinen osapuoli toki voi halutessaan niin tehdä, mutta sanoisin, että tällä rikosilmoituksella on kyllä ollut välittömiä myönteisiä vaikutuksia sananvapaudesta käytävään keskusteluun. Nimittäin ainakin viimeisten 15 vuoden ajan media on läksyttänyt minua ja perussuomalaisia siitä, että sananvapauteen kuuluu sanan vastuu, että sananvapaus ei tarkoita oikeutta loukata ja että kovaakin kritiikkiä pitää osata esittää asiallisesti ja menemättä alatyylisyyksiin. No nyt sitten kun minä noudatan näitä median ohjeita, niin yhtäkkiä media kannattaakin rajatonta sananvapautta ja mitä tahansa pitäisi saada sanoa. Tämä on ihan myönteistä kehitystä. Puhemies on tasavallan protokollassa numero 2. Presidentti on numero 1. Tekisittekö rikosilmoituksia myös presidenttinä, mikäli teidät tehtävään valitaan? No kaikkihan tietysti riippuu siitä, että minkälaisesta teosta on kysymys. Siitä nyt ei ole kovin kauaa, kun Juha Sipilä teki rikosilmoituksen siitä, että henkilö tuossa vastapäisellä suojatiellä kävi tönäisemässä häntä. No hän ei ollut presidentti. Ei, mutta hän oli pääministeri. Niin. Minäkään en ole presidentti. Ainakaan vielä. Perataan hiukan tätä mediasuhdetta, tai itse asiassa vähän laajemminkin perussuomalaisten, ja mennään tässä, otetaan tiivisti vaan suhde Yleen, Yleisradioon, joka on perussuomalaisten ja puhemiehenkin hampaissa ollut muita, mutta perussuomalaisten vaihtoehtobudjetti toissa keväältä, miten se nyt menikään, mutta viime vuoden aikana, niin teidän eduskuntaryhmänne esitti 144 miljoonan euron leikkausta Ylen budjetista. Nyt meillä on hallitus, ei ole näkynyt kuulunut kolinaa, se on 1/4 Ylen rahoituksesta. Onko tämä vielä niin kuin toiveena tällainen Ylen niistäminen ja johtuuko se Ylen journalismista? No, sanoisin, että huonosti valvottu ja löysästi jaettu julkinen raha on minkä tahansa organisaation kirous. Se johtaa tehottomuuteen. Kun itse olet työskennellyt pitkään kaupallisen median puolella erilaisilla työnantajilla, niin olet varmasti kiinnittänyt huomiota siihen, että samat asiat pystytään tekemään kaupallisella ja yksityisellä puolella huomattavasti pienemmillä resursseilla kuin millä Yle niitä tekee. Ja kyllä se tällainen avokätinen rahoitus ja piikki auki mentaliteetti johtaa mädännäisyyteen ja korruptioon ja hyväveliverkostoihin ja hyväsiskoverkostoihin. Siinä mielessä varsinkin kun kaikesta muusta ja ihmisille tärkeistä palveluista leikataan, niin olisi perusteltua leikata varsin ankaralla kädellä myös Ylen erittäin runsaasta rahoituksesta. Liittyykö tämä journalismiin? Perussuomalaiset kannattavat sitä, että meillä on julkisesti rahoitettu yleishyödyllinen yleisradioyhtiö, joka tuottaa tasapuolisesti tietoa ihmisille. Ja kyllä meidän näkemyksemme on se, että Yle ei tätä tehtävää aina tai tätä rooliaan kunnioita, vaan se on erittäin voimakkaasti ideologisesti kallellaan vasemmalle. Se on tietenkin selvää, että pelkästään rahoitusta leikkaamalla tätä vinoumaa ei pystytä korjaamaan, koska sitten siellä vain tehtäisiin vasemmistopropagandaa pienemmällä budjetilla. Mutta kyllä siellä olisi syytä katsella peiliin ja pohtia sitä, että mikä on Ylen rooli ja mikä on Ylen vastuu veronmaksajille, koska kaikki veronmaksajat eivät kuitenkaan jaa sitä vihervasemmistolaista maailmankuvaa, joka Ylen tuotannosta valitettavan hyvin paistaa läpi. Eli tämä 4. pois pätee? Kyllä, ainakin minun osaltani.
Palataan tähän sosiaalisen mediaan. Twitterissä olette aktiivinen. On pakko kysyä, että siellä välillä niin kuin varjoi melko lailla, niin teettekö te Jussi Halla-aho näitä tiettyjä avauksia ihan piruttanne? No kaikki, jotka tuntevat minut, tietävät, että minä olen aika samanlainen sekä elävänä että kirjallisessa formaatissa. Luulen, että tuo mielikuva sellaisesta erityisen räyhäkkäästä somepersoonasta johtuu vain siitä, että minun kirjoittamiseni ylittävät uutiskynnyksen ainoastaan silloin, kun niistä toivotaan voitavan rakentaa jonkunlaista kohua tai negatiivista julkisuutta. Minähän pohdiskelen siellä varsin laajasti erilaisia kysymyksiä, mutta äärimmäisen harvoin ne ylittävät uutiskynnyksen. No täytyyhän teidän tietää, kun esititte, että kun presidentti pitää olla syntyperäinen Suomen kansalainen, niin miksipä ei kansanedustajankin pitäisi olla Suomen kansalainen, niin, ja ministerin. En minä ole tätä sosiaalisessa mediassa esittänyt. Minä esitin sen Ylen vaalikoneessa. Kesti noin kuukauden ennen kuin Twitterin vasemmistokupla löysi sen sieltä. Ja seuraavana päivänä media oli poiminut sen Twitterin vasemmistokuplasta ja tehnyt sitä kohu-uutisia. Joka tapauksessa kiinnittää tietenkin huomiota tämmöinen niin sanottu nälviminen ja ironisaatio, jos käytän tällaista termiä. Mutta kadutteko jotain? Kyllä minä kadun monenlaisia elämässäni tekemiäni virheitä, mutta olen myös oppinut sen, että ei ole kovin viisasta minun asemassani lähteä osoittelemaan sormilla omia epäonnistumisia ja omia virheitä, koska sen jälkeen vasta saankin kuulla niistä. No palataan, tämähän oli varmaan arvasittekin, että viittaus tähän vuoden 2006 skriptakirjoitukseen, jossa toivoit, että maahanmuuttajien raiskauksen kohteeksi valikoituisivat vihervasemmistolaiset maailman parantajat, ja taisit mainita nimeltä Eva Biaudet'n ja Tarja Filatovin. Tämä yksi, mä voin vastata kohta, tämä yksi asia nousi esiin jopa hallitusneuvotteluissa, ja Iiris Suomela Ilta-Sanomissa viikonvaihteessa piti käsittämättömänä, että et ole pahoitellut tätä ilmaisua tai vetänyt sitä takaisin. Nythän on paikka, miten koet tämän, vai kannattaako tähän palata? Ensinnäkään en viitannut näihin mainitsemisiin henkilöihin tässä samassa yhteydessä. Sinä yhdistit ne asiat. Minä otin kyllä. Mutta pahoitteletko? Keneltä? No, siis keneltäkään. Kysytäänpä, että mitä tapahtuisi, jos pahoittelisin jotain aiemmin kirjoittamaani? Niin. Jos ajatellaan viime kesän tapahtumia hallituksen muodostamisen jälkeen, silloinen ministeri Junnila ja valtiovarainministeri Purra pahoittelivat aiempia harkitsemattomia kirjoituksiaan. No seurasiko siitä se, että toinen osapuoli olisi ollut tyytyväinen ja oltaisiin voitu jatkaa niin kuin ei mitään? Ei. Myllytys jatkui aivan samanlaisena. Anteeksipyyntövaatimusten ainoa tarkoitus on nöyryyttää, päästä ilkkumaan sillä, että toinen nöyrtyi, ja sen jälkeen jatkaa hyökkäystä tismalleen niillä samoilla perusteilla. Jotta tästä nyt ei jää jälkipuolta, niin sanon vielä vuoteen 2006, ettei tarvitse lähettää oikaisuja eikä muita, että mitä silloin tarkoitit, mitä kirjoitit, ettei jää väärää tulkintaa kenenkään mieleen. Tarkoitin sitä, että olin turhautunut maahanmuuton tuomaan väkivalta- ja seksuaalirikollisuuteen, ja totesin, että turhautuneisuudessani toivoin, että koska rikokset tulevat joka tapauksessa lisääntymään, niin ne osuisivat mieluummin sellaisiin ihmisiin, jotka ovat olleet edistämässä sitä politiikkaa, joka lisää rikollisuutta, eikä sellaisiin, joilla ei ollut osa-aikaa arpaa sen tilanteen syntymisessä. Tämä on se, mitä sanoin. Hyvä, piste tälle. Menemme sisäpolitiikkaan, nimittäin sehän ei kuulu tasavallan presidentin varsinaisiin toimivaltuuksiin muuta kuin tämän niin sanotun arvojohtamisen ja muiden puheoikeuksien kautta, mutta siihen tässä ollaan siirrytty, koska ulko- ja turvallisuuspolitiikassa ei eroja saatu. Keskustan ehdokas Olli Rehn halusi esittää jo työmarkkinaneuvotteluihin tätä ensimmäisen sairauspäivän palkattomuuden poistamista, ja tasavallan presidentti Sauli Niinistö uuden vuoden puheenvuorossaan toivoi, että jotakin samaa kuin ulkopolitiikassa, eli parlamentaarista yli vaalikausien ulettuvaa yhteistyötä voitaisiin jatkaa. Entäpä jos jotain samaa kyettäisiin tekemään talouspolitiikan alueella?
kysyi Niinistö uuden vuoden puheessaan, mutta mikä näkemys on, haluatteko Jussi Halla-aho puuttua tähän, onko teillä eväitä tähän työmarkkinalukon ratkaisemiseen, voimakkaaseen vastakkainasetteluun, millä tämä saadaan hoidettua? No, haluatteko puuttua tähän asiaan? Mielestäni presidentin tai edes presidenttiehdokkaan ei ole viisasta ryhtyä osapuoleksi työmarkkinakeskusteluissa. Mielestäni ehdokas Rehn ei tässä toiminut kovin viisaasti. Sen sijaan presidentille sopii kyllä hyvin muistuttaa suomalaisia siitä, että viime kädessä työntekijöiden ja työnantajien intressit eivät ole ristiriidassa, vaan ne ovat yhteiset. On työnantajan etu, että hänellä on tyytyväisiä työntekijöitä. On työntekijän etu, että työnantaja on menestyvä yritys. Me olemme ajautuneet sellaiseen noidankehään työmarkkinoilla, jossa 4 vuoden vaalikausi ei yksinkertaisesti ole riittävän pitkä järjestelmän uudistamiseen niin, että sen uudistuksen myönteiset vaikutukset ehtisivät tulla näkyviin ennen seuraavia vaaleja. Mistä seuraa, että kulloinenkin oppositio ottaa ne lyhyen tähtäyksen kielteiset vaikutukset vaaliaseekseen, voittaa niiden avulla vaalit, peruuttaa edellisen hallituksen tekemät uudistukset, ja tämän takia meillä työmarkkinalainsäädäntö ja työmarkkinamekanismit eivät kehity. Ja siitä on tuloksena se, että meillä on verrokkimaita matalampi työllisyysaste ja julkinen talous 10 miljardia euroa vuodessa miinuksella. Kysymyshän tässä riidassa on nimenomaan politiikasta. Lakot ovat poliittisia ja kyseessä on hallituksen ohjelmassa. Perussuomalaiset on toinen päähallituspuolue. Riikka Purra, puheenjohtaja, valtiovarainministerinä on henkilöitynyt hyvin voimakkaasti tähän AY-liikkeen vastaisen diskurssiin. Niin kysymys, Jussi Halla-aho, onko suomalaisella AY-liikkeellä liikaa valtaa? Pitääkö sitä niistä pois? Suomessa järjestäytyneisyys on erittäin korkealla tasolla verrattuna useimpiin muihin länsimaihin. En millään tavalla kiistä ammattiyhdistysliikkeen historiallisia ansioita työntekijöiden oikeuksien puolustamisessa, mutta valitettava tosiasia ainakin minun näkökulmastani on se, että AY-liike tai keskeiset ammattiliitot ovat lähteneet puoluepolitiikan tielle. Niistä on tullut vasemmistopuolueiden jatkeita ja niiden toimintaa ohjaa se, mikä on poliittisesti edullista poliittiselle vasemmistolle, eikä niinkään se, mikä olisi edullista niiden jäsenistölle eli työssäkäyville ihmisille. Eli AY-liike on vähän niin kuin väärä ajatella. Yhdyttekö puoluetoverinne Ville Rydmanin näkemyksen, kun hän puhuu AY-mafiasta? No se on latautunut termi. Ministeri Rydman tietysti valitsee itse omat sanansa, eikä minulla ole tarvetta niihin ottaa kantaa. No. Mennään nyt tähän ulkopolitiikkaan. Siitä tietenkin pitäisi paljon puhua, mutta siitä on puhuttu jo koko syksy ja näin poispäin. Eroja ei juuri tunnu, mutta Ukrainan tunnette hyvin ja Venäjän historian. Nikolai Gogol kuolleissa siuluissa vertaa Venäjää tällaisen säntäävään troikkaan ja kysyy, minne Venäjä kiitää ja Venäjä vastaa ja mitä Venäjä vastaa ja vastausta ei kuulu. Mikä on Jussi Halla-ahon vastaus tämmöiseen gogolmaiseen kysymykseen, mihin Venäjän troikka on menossa? Säilyykö Venäjä ehyen? Pitääkö sitä pelätä? Venäjä on valtiollisena entiteettinä ollut olemassa viimeiset 1200 vuotta ja sen valtiofilosofiassa ei ole tänä aikana tapahtunut sanottavaa kehitystä. Lyhyitä kausia lukuun ottamatta se on aina ollut sisäisesti despotia, se on aina ollut, valta on aina ollut keskittynyt pääkaupunkiin ja suurimman osan historiastaan Venäjä on suhtautunut aggressiivisesti tai vihamielisesti pieniin naapureihinsa ja kyseenalaistanut niiden oikeuden tehdä omia ratkaisujaan ja katsonut, että sillä on veto-oikeus pienten naapureidensa olemassaoloon. Ja tätä pitkäaikaista taustaa vasten minun on aika vaikea löytää perusteita optimismiin, mitä tulee Venäjän tulevaan kehitykseen. Esimerkiksi 90-luku
jota me muistelemme jonkinlaisena demokratisoitumisen aikana Venäjällä, niin se oli poikkeus Venäjän historiassa. Ja tavallisen venäläisen näkökulmasta se merkitsi lähinnä ihmisten henkilökohtaisen talouden romahdusta, taloudellista ahdinkoa, kaaosta, korruptiota. Ja tällaiset kokemukset johtavat Venäjällä siihen, että aletaan taas kaivata kuria ja järjestystä ja vanhoja hyviä aikoja. Aletaan muistella jopa Stalinin päiviä jonkinlaisina kunnianpäivinä. Ja tämä on tällainen, tuntuu olevan ikuinen noidankehä Venäjällä ja uskon, että tämä tulee olemaan se suuri kuva myös tulevaisuudessa. Kun tämä aika lähenee loppua, niin mehän näitä ongelmia voitaisiin käydä, hybridiuhat ja kaikki muut, mutta tuossa jo tuli mainituksi kaksoiskansalaisuus. Tänne rajakysymyksen osalta niin tietty venäläisvähemmistöjoukko on jo tehnyt siitä oikeusprosessin. Näetkö, että kyseessä on vaarallinen kehitys ja odotatko tältä kaksoiskansalaista joukossa? Suomessa on noin vajaan 100 000 suuruinen venäläisvähemmistö, niin mitä odotat? Onko se riski tässä nykyisessä maailmantilanteessa? Ei ole mitään syytä, miksi Suomen pitäisi ylipäätään sallia kaksoiskansalaisuutta kuin aivan poikkeuksellisessa tapauksessa, ja näinhän oli aina 2000-luvulle asti. Venäläisten kohdalla kaksoiskansalaiset muodostavat aivan konkreettisen turvallisuusuhan. Tällä en niinkään ota kantaa siihen, mitä kaksoiskansalaiset itse ajattelevat. Kyse on siitä, että Venäjän näkökulmasta nämä ihmiset ovat ainoastaan Venäjän kansalaisia. Ja Venäjän ulkopoliittiseen doktriinin kuuluu venäläisten suojeleminen ja puolustaminen missä tahansa nämä asuvat. Uskon, että on vain ajan kysymys, milloin Venäjällä päätetään, että Suomessa asuvat Venäjän kansalaiset kaipaavat Venäjän suojelua. Tämä on voimakas ennuste. Milloin tämä tapahtuu? Sitä en pysty sanomaan, mutta heistä on tullut pelinappula ja pelikortti Ukrainassa, samoin Baltian maissa, ja pitäisin hyvin kummallisena, jos venäläiset eivät jossain vaiheessa ottaisi tätä asiaa voimakkaammin tapetille myös Suomen kohdalla. Eli se on Kremlin pakassa? Anteeksi? Se on Kremlin korttipakassa tämäkin kortti? Kyllä, epäilemättä. Hyvä. Nyt me mennään tähän tämän tilaisuuden päävieraaseen, eli tuohon Ilta-Sanomien muoviämpäriin. Siellä on 3 kysymystä, josta herra ehdokas puhemies Halla-aho saa valita. Nämä on sinne keksitty. Mika Lehto pani niin tiukasti kiinni, että hyvä, että saan auki. Niin otetaan sieltä yksi kerralla ja sitten voi jo panna kättä rohkeasti pohjalle saakka. Täällä todella on näitä kysymyksiä. Minä vaan näytän yleisölle, että tätä ei ole tyhjennetty välillä. Ole hyvä. Kuinka paljon 95 bensa maksoi Alatikkurilan Shellillä viime lauantaina? En tiedä, eroaako Alatikkurila hintatasoltaan muusta maasta. Itselläni ei ole ollut autoa sitten viime heinäkuun. En ole tankkaillut viime aikoina, mutta veikkaisin, että euro 80 senttiä. Ei se kauas mennyt, nimittäin 1,729 euroa litri. Onpas halpaa bensaa. Okei, ja sieltä jatketaan. Minä otan tämän ja sieltä herra puhemies ja poimii arvan numero 2. Joo. Mitä teet, kun kohtaat feissarin? Minun mielestäni semmoinen päälle tunkeva ja liiveihin uiva feissaaminen pitäisi kieltää. Olen ollut aina tätä mieltä. Hyväksyn sen, että ihmiset ovat kadulla markkinoimassa tai keräämässä tai kerjäämässä rahaa erilaisiin tarkoituksiin, mutta kyllä pitäisi lähteä siitä, että kansalainen menee halutessaan feissaajan luo, eikä niin, että feissaaja tulee häiritsemään kansalaista. Miten siellä, jos tuossa Narikkatorilla työnnetään Jussi Halla-ahon vaalimainosta? No siinä kohdassa voin joustaa, mutta tämä on yleinen kantani, että pyrin kiertämään kaukaa feissarit, mutta mielestäni on väärin, että joudun kiertämään heidät. Mielestäni heidän pitäisi pysyä siellä, missä ovat, ja jotta kunnon kansalainen voi kävellä esteettä sinne, minne on menossa. Hyvä. Ja arpa numero 3. Koira vai kissa? No kyllä minä vastaan, että kissa. Perheeseeni on kuulunut kumpiakin, mutta ei suurinta osaa enää, mutta suuren osan
elämästäni olen elänyt kissan tai kissojen kanssa ja kyllä se on kissa. Selvä asia tämä. Ja Jussi Halla-aho, tämän jälkeen tänne lavalle tulee Hanna Vesalan haastateltavaksi Jutta Urpilainen. Ja meillä on tämmöinen ikään kuin helminauha, joka kiertää, niin kuin itse joudut vastaamaan tähän Hjallis Harkimon kysymykseen. Mitä kysyisit SDPn presidenttiehdokkaalta Jutta Urpilaiselta? No kyllä minä kysyisin häneltä, että mitä se kertoo sosiaalidemokraattisesta puolueesta, että entiset puheenjohtajat ja puoluesihteerit ovat kaikki olleet Kremlin hallinnoiman kaasuteollisuuden palkkalistoilla lobbaamassa sitä kaasuansaa, jonka seurauksista me tällä hetkellä kärsimme Euroopassa. Hyvä. Tähän me kuulemme ihan kohta vastauksia. Kiitoksia Jussi Halla-aho ja menestystä kuten kaikille muillekin. Joo, tosiaan Jutta Urpilainen, pääset heti ensimmäiseksi vastaamaan tuohon Jussi Halla-ahon kysymykseen. Eli mitä se kertoo SDP:stä, että tosiaan teidän entisiä puheenjohtajia ja puoluesihteereitä on ollut niin vahvasti lobbaamassa tuota kaasuhanketta Venäjän kanssa? Se varmaan kertoo siitä, että sosiaalidemokraateilla on vankka ja pitkä historia Suomen ulkopolitiikan hoitamisessa. Ja jos me katsotaan Suomen ja Venäjän suhteita, niin kyllähän me ollaan eletty poikkeuksellisen vakaata aikakautta Venäjän kanssa. Eli siinä mielessä olemme pyrkineet hoitamaan yhteistyösuhdettamme hyvin, ja varmaan semmoinen hyvin laaja ajattelutapa Suomessa ja laajemminkin Euroopassa on ollut sen, että taloudellisella yhteistyöllä Venäjän kanssa pyritään myöskin edistämään Venäjällä demokratiaa, ihmisoikeuksia, oikeusvaltioperiaatetta, ja näin jonkin aikaa tapahtuikin, mutta valitettavasti presidentti Putin muutti strategiaansa ja hyökkäys Ukrainaan myöskin muutti ajattelutavan Suomessa, koska se rikkoi meidän luottamuksen Venäjää kohtaan, ja sen takia nyt sitten Suomi Naton jäsen tänä päivänä on. Voisi myöskin ajatella, että SDP:ssä on oltu aika sinisilmäisiä Venäjään vuosien varrella monetkin poliitikot. Etkö näe, että tässä olisi tällaista sinisilmäisyyttä, joka on myöskin, sitä on monissa puolueissa Suomessa, mutta sitä on paljon SDP:ssä? No niin kuin sanoin, mä uskon siihen ja tiedän, että hyvin laajasti Euroopassa ajateltiin, että kun markkinatalous leviää, se leviää Venäjällä ja se leviää myöskin Kiinaan, niin sitä kautta leviää myöskin niin sanotut länsimaiset arvot, demokratia, ihmisoikeuksien kunnioittaminen ja oikeusvaltioperiaate. Ja valitettavasti näin ei tapahtunut. Näin ei tapahtunut, mutta pitäisikö vaikka tuollaisella valtiomieskokemuksella, mikä Paavo Lipposella on ollut, niin pystyä ajattelemaan, että mahdollisesti tähän voi liittyä myöskin jotain asioita, jotka eivät ole niin hyvä homma. Eli te ette suostu tuomitsemaan ketään tovereitanne tästä menneisyyden yhteyksistä? No sanotaanko näin, että mä vähän karsastan tällaista jälkiviisastelua, että nyt ikään kuin itse kunkin pitää jollain lailla julkisesti lähteä tunnustamaan syntejä ja kertoa, että miten väärässä olin. Että jos me katsotaan sitä aikaa, jolloin tasavallan presidenttinä toimi esimerkiksi presidentti Halonen, niin kyllähän hänen aikanaan hoidettiin erittäin hyvin meidän Venäjä-suhteita. Meillä on ollut hyvin vakaa yhteistyöaikakausi Venäjän kanssa. Me ollaan saatu aikaan Pietarin jäteveden puhdistamo, jolla on ollut iso vaikutus vaikka Itämeren tilaa. Et siinä mielessä me unohdetaan ehkä nyt jälkikäteen se hyvä, mitä tuo yhteistyö myöskin on tuonut, ja tuijotetaan vaan sitten sitä, että miten väärässä ikään kuin tässä arviossa me olemme olleet. Ehkä Venäjä on myöskin muuttunut ja Putinin strategia. Niin kysynkin ehkä näin, että mikä on sinun mielestäsi se vuosi, jolloin Putin on ensimmäisen kerran kertonut näistä imperialistisista haaveistaan tai siitä tulevaisuuden kuvasta, mitä me nyt karulla tavalla todistamme täällä. Mikä on se vuosi, milloin Putin on mielestäsi tehnyt tämän käännöksen? No mä en lähde arvioimaan, mikä on se vuosi, jolloin hän on ensimmäisen kerran näitä julkilausunut, mutta itselleni se käänteen tekevä hetki oli vuonna 2022, jolloin Venäjä hyökkäsi Ukrainaa. Ja silloin minun luottamukseni Venäjään meni, ja uskon, että aika monen muunkin suomalaisen luottamus, ja se johti siihen, että meidän arvio
turvallisuusympäristöstämme muuttui ja hyvin moni meistä ryhtyi myöskin kannattamaan Suomen NATO-jäsenyyttä. Aika monet voisivat ehkä sanoa, että tuo vuosi on ollut jo silloin Münchenin turvallisuuskokouksessa reilut 10 vuotta sitten pitkälti, jolloin hän piti tällaisen erittäin paljon huomiota saaneen puheen, Krimin valtaus. Ja siitä huolimatta tämä putkikaasuhommeli on jatkunut, mutta ei mennä nyt enää enempää siihen.